Tänään on 10. päivä marraskuuta. Linnut, no yksi tuli takaisin. Lähtivät pois, kun mä tulin tähän lähelle sen verran arkoja vielä. Joo, niin tässä näette, niin tähän yläosaan on laitettu tämmöistä peltiä, koska yksi semmonen laiha orava, se mahtui tosiaan noista reijistä sisään, mikä on ihan käsittämätöntä, mutta se oli pieni ja osasi luoda siitä sisälle. Ja sitten nähtiin, että tikka meni sisälle, ja tikathan on kauhean arkoja, ainakin täällä meillä. Et kun vähän koputti ikkuna, niin se lähti kyllä pois, mutta luulisin, että se ei olisi mahtunut tänne. No tänä aamuna sitten oli taas orava täällä sisällä. Ja päädyttiin siitä, että se varmaan hyppää tuolta aidalta tänne. Ja nyt mä otin tuosta yhden välin aitaa pois. Katsotaan nyt sitten. Kyllähän nekin tietenkin ruokaa tarvii, mutta se on vaan se tosiasia sitten, että nämä pikkuset linnut jää ilman lähes tulkoon. On menossa tonne polttopuutyömaalle. Siellä saha jo käy. Yöllä oli 5 astetta pakkasta, eli nyt alkaa meidän lahti jäätymään. Niin se pikkuhiljaa talvi tekee tuloa. Ja nyt tuntuu ihan älyttömän kylmältä, kun tulee ensimmäisen kerran ulos. Mutta sitten kun lähtee liikkeelle, niin eihän se mitään kylmää sitten kuitenkaan ole. Jää pitää vähän ääntä. Kato. Aika vahvaa, kun ei mene edes rikki. Ei pelkoa, en mene syvemmälle. Kuraset työhousut ja saappaat ei ole oikein Instagram-kelpoista materiaalia. Tähän tää meidän järven pää, tää on 2 kilometriä pitkä. Ja tuolla näkee niin tuulee, niin sehän on vielä ihan avoinna. Kukas se meidän tästä pitkokselta on mennyt ojan yli? Onko se jänis? Maajäljet on vähän erikoisemmat tuossa. Jääpä tutkia. En ihan ehtinyt tänne, kun Jukka oli kaatanut noita isoja tukkeja tai isompia puita. Tuolla Husqvarna 254. Ja nyt se sillä vielä aikoo sit siinä karsia ja tehdä muutama vielä pöllejä. Isompi puu, niin isompi saha.
No niin, sitten loppu otetaan pienemmällä, kevyemmällä sahalla. Otetaan ekko käyttöön. Mutta tämä 254 Husqvarna on hyvä, kun kaataa isoja puita ja sitten kun katkoo noita isompia pöllejä. Mutta raskashan tämä on, mutta on tässä voimaa. Se on voimaa silloin, kun tarvitaan. Niin, tää on minun vahvin saha nyt tällä hetkellä. Tää on vahvempi kuin se vanha ekkokin, mikä mulla on. Että tää on hyvä vahva saha silloin, kun on isompaa puuta. Ja tässähän on 15-tuumainen laippa, että tässä on vähän pidempi laippakin. Ja on 13-tuumainen noissa muissa. Jatketaan, ettei tuu vilu. Tänään on pakkasta jo 6 astetta. Husqvarna terveiset Aalle. Takki päälle. Joo, nyt on hikinen ja kuuma, niin jotenkin tulee vilu tuossa, kun ajelee kotiin. Ei ole ovia, niin kannattaa laittaa lämmityslaitetta. Ovetko on vaan haittoina? Mitä? Ovetko on vaan haittoina? Niin, ei ne on vaan haittana tää metsää, jos ne on vaan talven varten. Lingot. Mutta tällä ei ole lingottu vielä. Ei oo oikein. Toivottavasti ei heti tarvi. Niin, Vallu tekee sen työn. Niin. No niin, sinne tuli taas pinottua vähän puuta. Pöllipinoja tuli tässä ja sitten tein vähän tähän. Tähän sitten kannoin, raahasin. Tuohon tuli muutama. Tähän tuli kanssa. Ja tässä. Tämähän on hyvä paikka, kun tää on tässä mökkiläisten tien varressa, niin tämä on helppo tästä ottaa. Eli tähän asti tuolla näkyy yksi tukki vielä. Tultiin rantaa myöten tänne ja nyt tästä sitten lähdetään meneen tänne kotiin päin tätä reunaa. Ihan kiva ilma. Ei tule mitenkään hikinäin, kun on 5 astetta pakkasta, niin ihan hyvä touhuta täällä raittiissa ilmassa. Ja tässä oli sitten ensimmäinen kasa, minkä tein. Nyt se lumi sitten tuli. Marraskuun 12. päivä, mikä on aika myöhään. Ainakin jos vertaa noita vanhempia päivämääriä. Järvihän jäätyi eilen.
oli se 12,5 astetta viime edellisyönä ja järvi jäätyi ja nyt siinä on se 10 senttiä lunta päällä ja lisää tulee koko ajan. Polttopuusavotalle taas tässä kävelee. Jukka aina sanoo, että tuu traktorin kyytiin, mutta se on mun mielestä niin epämukavaa kyytiä, eikä tuntuu, että sinne ei mahu kunnolla istumaan. Ja onhan se hyvä verytellä tässä, kun kävelee tuonne, kun se ei ole kuitenkaan kaukana. Hyvä tekee. Täältä tulee edelleen vettä. En tiedä, onko tää ihan jostain suovettä tai välillä tuntuu, että talvellakin tässä tulee ihan niin kuin lähde. Ehkä se jostain lähtee. Täällähän on paljon lähteitä. Meidän tontillakin on lähde tuossa, mistä on ennen vanhaa otettu juomavedetkin. Tonkin on vaikeampi kävellä. Tää on nyt tämmönen melkein jo joulunen postikorttimaisema. Aloin katsoa, että täällähän on joku kulkija ennen minuakin. Elikkä poro varmaankin, kun on sen verran ei pienet jäljet tuskin hirvi. Kato, se on valinnut tuoreet. Minäpä menenkin tästä. Ah!